Sitten video, kuinka lisätään tänne CHC-naviin RTK-tukiasema. Katsotaan eka netistä joku sopiva RTK online hakusanaksi. Toi ylin tuosta. Zoomataan tänne Suomeen päin. Sitten otetaan täältä joku sattumanvaraisesti vaikka tuo. Sen nimi on PakPok. No sit mennään tänne CHC-naville. Klikataan tosta RTK-kohtaa. Ja sitten täällä on lisää. Painetaan sitä. Sitten tänne laitetaan se nimi. Oliko se nuo? PakPok. Ja sitten tähän www.rtk.co.com tonne 2101. Sitten lähdelistaa painetaan tosta. Ja sitten täältä etsitään listalta se PakPok tuossa. Ja vahvista. Sitten käyttäjänimi. Laitetaan siihen oma sähköposti. Eli laitetaan se, mikä sähköposti nyt on käytössä. Mä nyt kirjoitan tuohon vaan näin. Täälläkään näin, vaan laittakaa oma sähköposti. Sitten salasana on ne. Ja sitten vahvista. Ja sitten tosta kun klikataan, niin se lähtee hakemaan. Ja kun toi muuttuu vihreäksi, niin sitten se on ottanut yhteyden sinne. Ja toi etäisyys päivittyy sitten hetken ajan kuluessa. Ja täältä tosiaan kynänkuvaa painaa, niin pääsee muokkaamaan. Ja jos SIM-kortti on tabletissa tai on jaettu netti tablettiin, eli näyttöön, niin otetaan toi. Ja sitten jos se on siellä antennin päässä, niin otetaan tämä. Joo, eli sillä lailla saa lisättyä ilmaisen RTK-tukiaseman, jos sattuu läheltä löytymään.